muuta kukkukkuu. Papin lauma. Heitti te ootte. No voi vittu epäs lähdöks. Suhu. Miten mä luulinkin jotain mukavassa asiaa, mutta nyt et sun saanut suusta. Senat suusta. Eikö tässä yhtään vittu mitään viinaa? Ei oo. Eikä tupakkaa. Mutta nyt täytyy myöntää, että vaan tuolle Markolle. My friend. Se kävi laittamassa sen, kun mun tietokoneesta oli mennyt se kipsilevy. Aivan täys, että sinne ei päässyt mitään laittamaan. On muuten huulet niin kuivat, ettei kaipais pikkusen viinaa. Mutta, eihän siitäkään ongelmaa, sitähän kyllä on. Mutta sit kohta. Niin. Nyt en. Se Marko kävi korjaamassa mun. Ja niin muutenkin tilaamassa Mersuun sen korisarjan. Se on maksettu. Nyt vaan odotetaan, että se tulee. Mä menen vielä sinne talleille. Ja teen varmaan videoita siitä, koska nyt ne videon ei voi tallentaa tietokoneen laatikkoa, kun se oli niin täys tavaraa, niin Marko auttoi mua siinä sitten hyvin. Tai mä auttoi mua vaan, ei se mua auttanut, Marko siis, vaan teki kaiken. Aivan siihen. Jotenkin tuntuu, että suussa rupeaa napsaamaan. Tässäköhän sinne laittaa jotain hyvää kosketta. Ehkä. Mullahan oli eilen. Voisi tehdä sen uudestaan. Ponnari. En minä niistä muista tiedä, mutta mä voin laittaa rautalangasta tai kuparilangasta. Sen mä voisikin muuten tehdä. Mutta kyllä se siitä. Ei oo oikein nyt juttua. En oo juttu päällä. Kamera tästä pois ja...
Joo, tää on selvää kauraa. Boo.